Joo, Minni mussuttelee herkkuun ja tultiin reissust. Hima oli taas 2,5 tuntia reissus ja tsumppa ja tsumppana toimii paulukiuhlamokka tosi tumma. Pahtoasten 4. Joo, oo. Joo, kävi tossa VV-autolla ja mä en sit tossa pölykapselit ostanut, mut hinta olisi ollut 220 euroa, niin jäi ostamatta. Kunnon vedätys. En niinku tajuu. 60 saa jo halvimpia jotain alun Vantaalta. Kun on hyvää taas. Sitten katsotaan Prisman isot säkit ja kotimaista täysmaitoa, kotimaista kevytmaitoa, aktiivia mustikkajukurttia, pikarijukurttia, sarjoista lihakeittoa, kotimaista kirjallinen kiusaus, Rainbown kanakeittoa, Hätälän onkimiehen kalapiffiä, Kivikylän vyörykkää, sitten kotimaista vispipuuroa, Rainbown rusinaa, Pesal kevyt levitettä, kotimaista, hei kun, mikä tää nyt on, kotimainen meitvorsti, kevyt versio, snellmanni, sulatajuusto, viipaleet, pari boksia, sitten puikulla leipää, sitten isosäkki, Rainbown lihanuudelia, Ollani ranskan potut, jauhaliha käntty, samurai soossi, erinäköistä juomaa. Ja testin kuin tätä Rainbown nuudelia, niin. Tämmöisen säkille mennään tää viikko ja tämä säkki oli 83 euroa ja tossa nyt oli aika paljon kaikkea ylimääräistäkin. Sitten katsotaan herkkupuoli. Pfizerin pakaste Dallas pullaa, 4-5 sälää. Sitten mustikkajukurtti pitkoa, eukalyptus menttol namuja, pieni keessa, hyvää makumaasta, mynttonen salmiakki purkka. Joo, pitää tuonne Motonettiin mennä katsomaan noita kapseleita. Sitten. Autoa tuli puunattua tuossa pari päivää, niin siitä pari uutta ajukuusta sinne. Sitten löytyi Seelistä, niin luokkakokous Luurei leffa. Femmalla. Jees. Sitten lähti matkaan niin tommonen Axtron kylpyhuoneen matto. Tuo oli jotain, oliko tämä nyt Femma? En muista. Sitten lähti matkaan vielä tuohon akkupatteriyksikköön, niin näitä AAA-paristoja. Tuo oli 10, että aika tyyrist, mutta näähän kestää pitkään. Joo. Sitten vielä viimeiset ja Minnille tuota sterili kananmakusta kuiva muonaa. Sitten Doven hoitoainetta. Sitten tuli joku kierrätysmuovista tehty tiskiharja. Ja sitten jätekassiin. Niin monta siinä 25 kappaletta. Joo. Nyt pitää alkaa laittaa säliä kaappiin ja ensin muuta kuin oikein hyvää viikkoa ja tsommaraa.